joltain ensimmäisenä tässä maassa. Niille, jotka ovat olleet avoimia uusille asioille, todennäköisesti muiden vastusteluista ja ihmettelystä huolimatta. Kiitos sinulle, joka annoit ensimmäisenä askeleittesi harhailla tänne jäiseen Pohjolaan. Kiitos ensimmäistä kertaa. Kiitos ensimmäistä kertaa. Maamme laulua laulaneille. Maamme laulua laulaneille. Ja kiitos Viktor Klimenkolle rohkeudesta laulaa Eurovision laulukilpailuissa. Ensimmäisen kerran Suomelle 0 pistettä. 0 pistettä. Kiitos sille skottilaiselle miehelle, joka toi teollisuuden Suomeen. Ja sinulle, joka sytytit Suomen, sytytit Suomen, sytytit Suomen ensimmäisen sähkölampuun. Kiitos ensimmäiselle Elvis-imitatorille, laulavalle missille ja vanhan kellarin vallanneille homomiehille. Yeah, yeah, homomiehille. Kiitos ensimmäisestä kirjastosta, taidenäyttelystä ja teatterista. Ja kiitos puuinsinööri Jyrjö Salmiselle, että toit Kanadan reissultasi ostavat jääkiekkovarusteet ensimmäistä kertaa Tampereen Pyynikin luistin radalle. Yeah! Pyynikin luistin radalle. Kiitos myös teille, jotka uskalsitte luottaa ruotsalaisen miehen vuonna 1995. Kiitos myös Suomen ensimmäiselle Hukkarille, skeittarille, adoptiolapselle, feministille, ATK-kerholle, äänielokuvalle, Oscar-patsalle, NBA-sopimukselle, Lohikärme, Melontakintalle, Sanomalehdelle, televisiolähetykselle ja F1-mestaruudelle. Ja kiitos niille, jotka tälläkin hetkellä ovat avoimia uusille asioille.